Kun puhutaan tulevaisuudesta, ei yleensä katsota taakse. Aina eteenpäin, katse kohotettuna. Mutta emme koskaan tunnu katsovan alas, vaikka alapuolellamme olevalla on tärkeä rooli tulevan kannalta. Luonnonvaramme ovat kautta historian aina olleet tärkeitä kasvun kannalta. Meille ihmisinä ja yhteiskuntana. Meille ja teollisuuden alallemme. Meidän on nähtävä pinnan alle ja samalla meidän on kuunneltava. Kuunneltava, mitä sanottavaa ihmisillä on maanalaisten aarteiden kaivamisesta. INFACT-hankkeessa tehtiin juuri niin. Mikä missiomme on? Kehittää innovatiivisia, haitattomia ja täysin hyväksyttäviä etsintäteknologioita. We identify the discrepancy between the need for raw materials and the reluctance for people to accept exploration and mining. So what we try to do is not only to change the views of the population, but also to change how exploration and mining is being operated. Tähän tarkoitukseen perustimme kolme koealuetta, Etelä-, Keski- ja Pohjois-Eurooppaan. Näillä kolmella alueella on aktiivista tai aiempaa kaivostoimintaa. Kullakin alueella on omat haasteensa. Näillä alueilla voimme testata teknologioita ja kuulla sidosryhmien mielipiteitä. EU:n juuret ovat vuodessa 1952, kun kuusi maata päätti yhtenäistää hiilen ja teräksen tuotantoa. Voidaankin sanoa, että Euroopassa on vahva kaivostoiminnan perinne. Yhteiskunnalliset, poliittiset ja tekniset esteet ovat kuitenkin luoneet haasteita mineraalien etsinnälle Euroopassa. INFACT-hankkeella voitetaan haasteet innovaatioiden, vuoropuhelun ja uudistusten kautta. INFACT is an initiative funded by the Horizon 2020 Fund of the European Commission. It's a research and innovation action. And the consortium is formed of 17 partners that are come from all over Europe. And basically the consortium can be split into two parts. 50% comes from geoscience background and the other 50% come from the social science or stakeholder engagement side of things. Raaka-aineet ovat tärkeitä Euroopan muuttamisessa vähähiiliseksi kiertotaloudeksi. Puhelimien akkuihin ja sähköajoneuvoihin tarvitaan kuparia, nikkeliä ja kobolttia. Mikropiireihin tarvitaan hopeaa ja tinaa ja kotiemme aurinkokennoihin harvinaisia maametalleja. Tutkimukset kuitenkin osoittavat, että mineraalien etsintä huolestuttaa ihmisiä, etenkin paikallistasolla alueilla, joilla kaivostoiminta saattaa vaikuttaa ihmisiin suoraan. Olen asunut täällä Sodankylässä nyt lähes 40 vuotta. Tulevaisuus on pelottaa siinä mielessä, että jos tämä Sakatti Mining aloittaa toiminnan ja tuotannon, niin vaikka tämänhetkisten tietojen mukaan kyseinen kaivostoiminta on maanalaista toimintaa, niin se ei voi olla niin kuin vaikuttamatta tähän maanpäälliseen toimintaan. Se tulee näkymään tästä meidän talostakin hyvin lähellä ja miten se vaikuttaa niin kuin vesistöön ja luontoon. Useimmat eurooppalaiset ymmärtävät kaivostoiminnan tarpeen, mutta haluavat sen tapahtuvan mieluummin muualla. Jos se tapahtuu muualla, riippuvuus ulkomaisista mineraaleista on suurta, mikä on strategisesti kaukana ihannetilanteesta. INFACT yrittää selvittää perimmäisiä syitä sille, miksi malmin etsintää karsastetaan lähialueilla. INFACT-hankkeen toinen painopiste on kehittää innovatiivisia etsintätekniikoita. Vielä jokin aika sitten jopa pelkkä luonnonvarojen kartoitus merkitsi kohdealueeseen kajoamista. Nykyisin mineraalien etsintä eri syvyyksistä voidaan hoitaa lentäen helikopterista tehtävien geofyysisten mittausten ja kaukokartoituksen avulla, jolloin ympäristöön vaikutetaan mahdollisimman vähän.
the helicopter is using a system that is called electromagnetic method and is inducing current into the ground, and we are getting back information from the underground that is interpreted by geophysicists. From there we can see if there is something of interest underground. It's non-invasive because it's on there. We are not touching the ground. We don't need to mark the ground. Vaikka tällainen kartoitus on miltei haitatonta, todella herkillä alueilla, kuten Sakatissa, Pohjois-Suomessa, on nähtävä enemmän vaivaa. Tämä vilkas porotalousalue on Natura 2000-alue, jolla turvataan luonnon monimuotoisuutta. Siksi tällä ainutlaatuisella alueella piti ottaa kaikki huomioon. Paikallisten asukkaiden ja poromiesten ottaminen heti mukaan oli tärkeä keino selvittää parhaat toimintatavat. Täällä ei lennetä sunnuntaisin, porotalouden huippukaudella eikä lintujen pesimäaikaan. INFACTissa ei ole kysymys vain uusista teknologioista, vaan myös ihmisten mukaan ottamisesta ja tiedottamisesta. Kaikissa kolmessa paikassa tehtiin verkkokyselyjä ja tavattiin kansalaisia ja pidettiin työpajoja kuukausia ennen kokeiden aloittamista. Silloin kun ne alkoi elokuun alussa, niin niillä oli, niin kuin poromiehille oli se tilaisuus täällä, ja sitten oli kunnan asukkaille kunnan talolla. Ja sitten oli muistaakseni kahdessa eri sanomalehdessä oli ilmoitus siellä, ja Sodankylän lentokentällä oli vielä semmoinen näyttely, missä oli sitä INFACTin tietoa, että pitivät semmoisen ennen kuin ne alkoi lentämään sitä. Jokaisesta koealueesta opimme jotain. Etelä-Espanjan Iberian rikkikiisuvyöhykkeellä on ollut kaivostoimintaa jo roomalaisten ajoista asti. Aktiiviset kaivokset Rio Tinto ja Cobre Las Cruces ovat kiintoisia, koska alueella ollaan sosioekonomisesti hyvin riippuvaisia kaivostoiminnasta ja siellä on vahva kaivostoiminta-identiteetti. Europa es un gran consumidor de minerales, de los mayores consumidores de minerales del mundo. No puede dejar de hacer minería, pero tiene que hacer otra minería distinta, ambientalmente muy respetuosa, minimizando los impactos, reduciendo los riesgos y generando una optimización social en el territorio de su actividad. En esto estamos también trabajando en el proyecto INFACT para colaborar con otras entidades y proyectos en la definición de una nueva minería de la cual Europa debe ser líder en el mundo. Geijerin pikkukaupungin ympärillä Saksan Erzgebirgellä kaivostoiminta on vaikuttanut alueen maisemaan ja kulttuuriin satoja vuosia. Nykyään mineraalien etsinnällä on vain pieni rooli talouden kannalta. Alueella on kuitenkin yhä suuria high-tech-metalliesiintymiä. INFACT haluaa kehittää Geijerin kaltaisia alueita, joilla nykyaikaiset, non-invasiiviset teknologiat voivat tehdä kaivostoiminnasta jälleen tuottavaa ja sosiaalisesti hyväksyttyä. Die Bürger natürlich haben zu Anfang Bedenken gehabt, Fragen gehabt, aber über die Öffentlichkeitsarbeit ist es gelungen, die Fragen, die kritischen Fragen wirklich überzeugend zu beantworten. Und jetzt haben wir in dieser Beziehung eine sehr aufgeschlossene Art. Natürlich über Bergbau redet im Augenblick keiner, weil das ist eine Erkundung. Und diese Erkundung muss wissenschaftlich erstmal unterlegt werden. Und das ist die eigentliche Aufgabe von Projekt INFACT. Teollisuuden kannalta tärkeiltä paikoilta kerätyn tutkimusdatan pitäisi tarjota ratkaisut yhteiskunnan ja ympäristön kannalta parhaisiin toimintatapoihin mineraalien etsinnässä. Tavoitteena on luoda luottamusta kaivosyhtiöiden, viranomaisten ja kansalaisten välille. Pyrimme luomaan omavaraisen Euroopan, jonka kehitys on kestävää.